Gamers, nyt me pelataan... Kenen kanssa me pelataan? Santteri 6. Ootko sä Santteri 6? Olen. Hyvä. Missä sinä olet? Mä oon täällä kittien Missä päällä. tiimissä sä oot? Mä oon Hertissä. Ei paskaa! Äkkiä! Ratkaa. Hyvä, me ollaan samasta tiimissä. Ais. Joo, me lähdetään double chestille. Jos se semmonen sattuu olemaan. Elikkä se on meidän tuosta vasemmalle. Jos se rantimattisesti peitti, niin mä otan sen. Mä otan. Mä. Mä sain niin OP-kamaa, että sä ikinä usko. Sä sait kivimieka, Iron Host ja Leather Chestplate. Ja kultahoustulle. Joo, vähän harvasin. Niin. Onko se menossa sinne taloon? Täällä tappellaan mua vastaan. Okei, mä katson keiltä kaupasta. Mistä vasemmalla ota? Mä oon siellä talossa. Juu, se nyt tulee ehkä tyyppejä. Mä oon siellä nyt. Joo, täällä on tyyppi. Kuoliks sä? En. Mä kuolin. Spektaa. Joo. Kato mun kamoja. Okei, mene sit taloon, siellä on tyyppi. Kato nyt kuinka OP-kamat mulla. Se tyyppi hakee sitä... Joo, just sitä. Eikö sulla... Nyt se on siellä talossa, nyt se on siellä paikassa. Me äkkiä sinne. Se on dogi tappo se. Onks siellä double chesti? Siellä on double chesti. Siellä on double chesti siellä mestassa. Ei persee. Oliko tiimut chestplate? Ei oo. Ei, täällä on myös täällä nurkassa täällä. Mulla on hyvää kamaa. Ihan perse. Ai ihan perseestä vai? Ei niin. Ihanko? No on mulla nyt kaikista parhaimmat kamat alusta. Mä otan testiä mikä tuolla. Näitkö sä mä killasin kaikki? Missä on Enchanting Table? Me etsii. Okei, täällä jossain näissä taloista on sitten Enchanting Table niinku aina. Esim. missä. Sitten mä nyt yritän etsiä tässä. Tuolla on vissiin Enchanting Table. Ei ollut tossa rivissä. Joo, sä tapoit jonkun. Jäi täydet HP. Koska se ei osannut tapella. Se mun koira tappoi sen taas. Toki on OP. Niin onkin. Niin mä näen. Tuo on hieno pikselispleitti. Mä en vieläkään löytänyt näistä taloista sitä Enchanted Tablea. Mä en oo vieläkään löytänyt Enchanted Tablea. Ok. Eikö mulla ois vaikka kultakengät? Kulta ja nahka on ihan yhtä hyvät. Tai chainkengät, niin ois hienot. Mä tiedän, se on siinä vieressä se Tuolla on tiimi, miksi et varoittanut? No kun mä sen sitten se... Toi se vaan Enchanting Iron Pukka. Okei. Ne tappa mun koiran! Mä löysin Enchanted Table. Joo, mä saatiin, se on siellä ihan sun vieressä. Onko mun koira spawnannut jo? Ei oo, mut ne jahtaa sua. Ei jahtaakaan, ne menettä supli. Mut siellä suplilla oli se Enchanted Table, siellä suplin lähettyvillä. Missä talossa? Ei kun sä menet suplille,
niin siitä meistä suoraan, siitä missä kun sitten tuut, niin siinä talossa oli enchanted table. Siinä kun vähän viistoa niinku sitä. Sitä eteenpäin sitten oikealle. Nyt mulla on niin lovi HP. Onko ne jahtaa sua? Se siinä talossa, minkä oikein sä menit, niin siinä oli enchanted table. Siinä talossa. Oikealla. Saat nyt ykkönen. Okei. Mä voin rektata vaikka kaikki. Paitsi sen tiimi. Ja pari muutakin. Ainakin sen toisen mä voin rektata. Vai mitä? Ehkä. Paitsi sittenkään enää. En mä voikaan joo. Olen. Ne jahtaa sua edelleen. Hui vittu. Jahtaa edelleen. No se toinen on ihan siinä lyhyen etäisyydellä melkein. Enää ne jahtaa. Äsken mä menisin sitä tapettaa sen toiseen. Okei. Okay. Jos voi katsoa sitä supply-dropina. Mulla lagaa ihan sairasta, niin mä en voi haastaa. Jahtaako se mua? Jahtaa. Ette spekannut mua. Ei. Se tulipallo sun suoraan siihen tyyppiin. Se ei jahtaa sua enää. Jahtaapas! Se ei johtaa sua enää. Se uikas jotenkin tolai sniikisti. Mulla on 1 HP. Ei. Oikaspaan se taas. Joo, se on sun takana. Tanssittekö se innolla? Juu. Onko sinne vaan jahtaa? Häh? Onko sinne vaan jahtaa? Miksi se ei jahtaa? Koska se haluaa tapoa. Tulee sieltä 2 tiimi. Ja rupes fight. Juokse. On se tiimi fighttaa se tyypin kaa. Mä mistä karkuun. Okay. Kuoliko se tyyppi? Ei! Mä en nyt spektaa, mä tein. Se toinen tyyppi siitä tiimistä kuoli. Okei. Mä voin voittaa nää. Katsot sä jotakin mun videota? Ei. Se tulee ihan paska voitto kyllä, mutta jos mä voitan. Tai aina se menee tosi lähelle. Siinä on se tyyppi siinä spawnilla. Mitä varmaan huomasit. Nyt kuolen. Toi on niin ärsyttävä kitti toi brawleri. Sillä on häkki. Vois sitäkin käyttää brawleria. Häh? Toi on aika nice shotti. Tultiin. Eikö on tää... Miksi sä menit huviinä? Mä en oo kuollut vielä. Et vai? Ei. Sut tapettiin bovilla. En ollut kuollut vielä. Olitpas. En ollut. Olit mä näin. En ollut kuollut. Olithan sut No bovilla. oikeesti. Mitä mä siis tekemässä? Eiköhän tää
Taaveroit tässä, että moi moi moi.